lätkä vaihtunut lyhkääseen. Ja se aika paljon mukavammalta tuntuu käsitellä, mitä tuo pitkä. Tunnin ajettu vähän kärryää, niin kasvoja vie pois. Aika hyvä! Tämä nyt tulee käännettävällä sähkökaasulla. Vähän moitin, mutta katsotaan nyt kuinka sen kanssa tulee toimeen. Ehkä huono, mutta en nyt näköjään pitääkö sulle perälle jotakin tehdä, että sit
siitä saa hyvän. Kokeillaan, annetaan napsille mahdollisuus.